Oikein sydämellisesti tervetuloa tähän sunnuntaipäivän kastejuhlaan. Meillä on tänään hieno hetki, kun saamme kastaa Ennin ja hän liittyy seurakuntaan. Meillä on tänään musiikissa Anna-Leena, Lasse, Enni ja Matias. Ja miksauksen hoitaa Jukka, kuvauksessa on Mira ja minä olen Joona Rissanen ja juonan tämän tilaisuuden. Ja Marko puhuu tänään. Siunataan tämä kastetilaisuus tässä yhdessä. Kiitos Jeesus, että saamme viettää tänään tässä näin netin välityksellä tätä kastetilaisuutta. Oon Isä tässä läsnä ja siunaa kaikki puheet ja juonot ja musiikki ja tekniikka ja auto, että tämä tilaisuus saisi mennä hyvin ja kaikki toimisi ja saa yhdessä tässä viettää tätä hetkeä, vaikka ei fyysisesti voida olla tässä läsnä Isä. Auta Markoa puhumaan juuri ne sanat, mitä sä Isä haluat puhua tässä hetkessä ja tilaisuudessa. Ja kiitos Enni rohkeudesta astua tänään Isä sun eteesi ja mennä kasteelle. Ja siunaa Enni elämää tästä eteenpäin ja on hänen kanssaan Isä. Ja auta meitä tekemään Isä joka päivä niitä uskoaskelia sun edessä, että voidaan rohkea mieli mennä eteenpäin, vaikka maailma jyllää ja pauhaa ja on koronatilanne päällä, niin voidaan silti olla luottavaisen mieli, Isä, että sä pidät meistä huolen ja varjelet meidän askelia joka hetki ja autat meitä niissä joka päivässä askelissa ja asioissa, mitä meillä on edessä. Lisää meille, Isä, uskoa, niin kuin opetuslapsetkin pysyvät, Isä, sinulta. Auta meitä kulkemaan uskossa rohkeana eteenpäin ja luottaa Isä sinun viisautes asioissa. Aamen. Seuraavaksi Peitti tulee kertomaan vanhemmiston tiedotteen. Joo, hyvä. Iltapäivä ja rauhaa minunkin puolesta. Luen vanhemmiston tiedotteen seurakunnan istutushankkeesta. Kesällä 2020 seurakuntaa tiedotettiin uuden seurakunnan istutushankkeesta, jonka noin 10 nuoren aikuisen ryhmä on saanut sydämelleen. Ryhmä on vuokrannut toimitilat perustamalleen yhdistykselle ja julkaisi 1.1.2021 esittelyvideon hankkeesta, joka kantaa nimeä Loft-seurakunta. Syksyn mittaan on selvitetty laajasti, mikä on Joensuun helluntaiseurakunnan suhde syntyvään seurakuntaan. Vanhimisto on päätynyt ratkaisuun, että Joensuun helluntaiseurakunta ei ole mukana Loft-seurakunnan toiminnassa. Loppuun saakka vaihtoehtoina oli myös Loft-seurakunnan toimiminen seurakuntamme jaostona, eli eräänlaisena kampusseurakuntana. Istuttajaryhmän kokonaisvaltainen, vahva ja itsenäinen näky sekä julkinen ulostulo Loft-seurakunnan nimissä ennen vanhemmiston ratkaisua asiassa puolsivat näkemystä siitä, että olisi parempi toimia erillisenä seurakuntina. Molemmat osapuolet tulivat vastaan erilaisissa asioissa prosessin aikana, mutta näkemyksemme mukaan molemminpuolinen luottamus ei kasvanut sille tasolle, että työtä olisi voinut pitää aidosti yhteisenä tai että vanhempina olisimme asettamassa ryhmää kätten päälle panemisen kautta tehtävään. Toivomme yhteisöjen välille keskinäistä kunnioitusta Jumalan valtakunnan parhaaksi. Joensuussa 15.1.2021 Joensuun helluntaiseurakunnan vanhimmisto. Ja tämä tiedote tulee myöhemmin myös seurakuntamme kotisivuille ja liitteenä myös paimenkirjeen mukana. Kiitos. Otetaan seuraavaksi musiikkia ennen Markon puhetta.
taivaasi lempeän alle, kaikkein kurjinkin astua saan. Annat voimasi voimattomalle, hiljaa rohkaiset vapisevaan. Sinä näet ja kuulet ja tiedät, kuinka kaipaamme armahtajaa. Rakkaudessasi virheemme siedät, suuret syntimme voit unohtaa. Jeesus Herramme ja kuninkaamme, olet elämä, totuus ja tie. Limessäsi näin rukoilla saamme, meidät varjoista vapauteen. Sinä näet ja kuulet ja tiedät, kuinka kaipaamme armahtajaa. Rakkaudessasi virheemme siedät, suuret syntimme voit unohtaa. Sinä näet ja kuulet ja tiedät, kuinka kaipaamme armahtajaa. Niin, tervehdys kaikille minunkin puolestani. Syy, minkä takia mä nyt näytän tässä, kun olisin menossa maalaamaan seiniä tai olisin hammaslääkäri, niin ei johdu siitä, että mulla olisi jotenkin pukumaku muuttunut, vaan tämä johtuu siitä, että meillä on tänään juhlahetki, meillä on ensimmäistä kertaa Joensuun helluntaiseurakunnan historiassa tämmöinen live-kastetilaisuus. Ja mulla on kunnia tänään toimii kastajana, joten mulla on sitten tällaiset valkoiset byysingit päälle jo valmiiksi. Nämä vaatteet on itse asiassa vähän niin kuin symboliset, nämä kuvaa sitä ihmisen vanhurskautta, minkä Jeesus on lahjoittanut hänelle. Sen takia pidetään näitä valkoisia vaatteita. Tämä on vähän niin kuin joskus muutama vuosi sitten oli semmoinen yksi bändi, kun taisi siis olla vieläkin pystyssä, kun JVG se lauloi, että pienissä häissä. Niin tässä on vähän samaa tunnelmaa, että on vähän niin kuin oltaisiin pienissä häissä. Tässäkin joku kihlataan sulhaselle. Tässä tapauksessa sulhanen on vaan Jeesus. Ja itselläkin on jotenkin semmoinen niin kuin juhlamieli, koska tämä, joka menee kasteelle, niin sattuu olemaan mun oma tytär ja saan sitten itse myös toimia kastajana. Oikeastaan senkin takia vähän, niin nyt sitten ajattelin tämän tilaisuuden kunniaksi ihan pitää puheen kasteesta. Miten helluntaiseurakunnissa ymmärretään kaste ja minkä takia sinne kasteelle pitäisi mennä. Tietysti monelle meille, jotka on jo kasteella käyty ja ollaan uskossa, niin tämä on niin kuin tuttua kauraa, mutta kertaaminen on aina hyväksi. Niin katsotaan vähän, mitä Raamattu nyt tästä kasteesta meille sanoo. Tuolla Matteuksen evankeliumissa 28. luvussa Jeesus itse antoi meille käskyn kastaa kaikki kansat. Eli Matteus 28, 18 ja 20. Jeesus tuli heidän luokseen ja sanoi heille, minulle on annettu kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Menkää siis ja tehkää kaikista kansoista minun opetuslapsiani. Kastakaa heidät Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen ja opettakaa heitä pitämään kaikki, mitä minä olen käskenyt teidän pitää. Ja katso,
Minä olen teidän kanssanne joka päivä maailmanajan loppuun saakka. Eli Jeesus itse käski ennen kuin Jeesus nousi ylös taivaaseen, niin käski meitä saarnata evankeliumia kaikille kansoille ja sitten kastaa ne, kenestä oli tullut opetuslapsia. Tuolla apostolien teoissa kerrotaan, miten Filippos julisti evankeliumia ja sitten sen seurauksena ihmisiä tuli uskoon ja sitten ne kastettiin. Eli apostolien teot 8. luku. Mutta kun he nyt uskoivat Filipposta, joka julisti evankeliumia Jumalan valtakunnasta ja Jeesuksen Kristuksen nimestä, he ottivat kasteen sekä miehet että naiset. Eli tämmöinen apostolinen käytäntö oli siis, että ensin saarnattiin evankeliumia ja sen jälkeen ne ihmiset, jotka otti tämän evankeliumin vastaan ja tuli uskoon, niin sitten heidät kastettiin heti, välittömästi. Eli tämä kaste itsessään ei tuonut syntien anteeksiantamusta, mutta se kaste seurasi välittömästi sitä. Kaste itsessään ei synnytä uskoa, mutta kaste vahvistaa jo syntynyttä uskoa. Eli helluntaiherätyksen parissa, niin meillä ei uskota, että kasteella on tämmöinen pelastava merkitys. Mutta itse asiassa kasteella kyllä on pelastava merkitys. Mutta ei niin, että se kaste itsessään jotenkin pyyhkisi syntejä pois. Tuolla roomalaiskirjassa Paavali kirjoittaa siitä, että miten pelastutaan. Roomalaiskirja 10. luku, 9. ja 10. jae. Jos sinä siis tunnustat suullasi Jeesuksen Herraksi ja uskot sydämessäsi, että Jumala on herättänyt hänet kuolleista, niin sinä pelastut, sillä sydämen uskolla tullaan vanhurskaaksi ja suun tunnustuksella pelastutaan. Eli tässä mielessä voisi ajatella, että se kasteen pelastava merkitys on itse asiassa sama kuin mikä oli tässä roomalaiskirjeen kohdassa. Tämä kaste ja kasteelle meno, niin se on julkista tunnustautumista Jeesuksen seuraajaksi. Sen niin kuin kautta tällä kasteella on tämmöinen uskonelämää varjeleva merkitys. Silloin kun ihminen menee kasteelle, niin hän julkisesti tunnustautuu Jeesuksen seuraajaksi. Julkisesti tunnustautuu Jeesuksen opetuslapseksi. Ja haluaa tehdä niin kuin eron siihen vanhaan menneeseen elämään. Jeesuksen elämää, kun tarkastellaan, niin huomataan, että Jeesus naulittiin ristille, sitten Jeesus haudattiin ja sen jälkeen Jeesus nousi ylös. Ja itse asiassa tämä sama kuva on meilläkin tässä kasteessa. Samalla tavalla meidänkin tulee mennä sinne ristille, hylätä se meidän entinen elämä, syntielämä, antaa meidän elämämme Jeesukselle. Ja sitten tässä kasteessa se meidän vanha elämä haudataan yhdessä Kristuksen kanssa sinne kasteen hautaan. Ja sitten lopuksi me noussaan sieltä kasteen haudasta uuteen elämään, joka sitten jatkuu Kristuksessa. Meillä on yleensä helluntaiseurakunnissa ja varmaan aika monessa muussakin seurakunnissa on tapana, että kasteelle mennään niin, että seurakunta on paikalla. Seurakunta pääsee osallistumaan tähän kastetapahtumaan, pääsee seuraamaan sitä. Ja siinä on itse asiassa taustalla just tämä sama ajatus tästä kasteen julkisesta tunnustamisesta. Kasteelle meni ja tunnustautui julkisesti. Nyt haluan seurata Jeesusta. Jotkut ehkä kokee sitten, että he on ehkä vähän arkoja ja ujoja. Ja tavallaan haluaisi mieluummin mennä yksityisesti kasteelle. Silleen, että ei olisi ketään yleisöä paikalla.
Mutta itse minä suhtaudun tällaiseen ajatukseen kyllä niin kuin vähintäänkin pidättyvästi. Ja oikeastaan just tästä syystä, että se kaste on tämmöinen julkinen tunnustautuminen seurata Jeesusta. Mä oon nähnyt tässä vuosien varrella, että monesti jos ihminen, joka tulee uskoon, jos on ikään kuin vähätellään niin kuin salaa kristitty, jos on salaa uskossa, niin monesti saattaa käydä niin, että se uskonelämän kasvu on ollutkin aika hidasta. Tai itse asiassa joskus on käynyt niin, että sitä uskonelämän kasvua ei oikeastaan edes ole. Se on ihan olematonta. Sen takia on tärkeää jo heti alussa tunnustautua julkisesti Jeesuksen seuraajaksi. Se varjelee sitä sun just syntynyttä uskoa ja kasvattaa sitä. Tämä kastaminen itsessään tapahtuu veteen upottamalla Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Itse asiassa Jeesus itse määräsi nämä kasteessa käytettävät sanat. Ne ei ole sinänsä mitään taikasanoja. Niillä olisi joku mystinen vaikutus, vaan itse asiassa näiden sanojen tarkoituksena on oikeastaan korostaa sitä uskoa kolmiyhteiseen Jumalaan. Eli ikään kuin tämä kaste, niin kuin sanat, niin se toimii uskon tunnustuksena. No, se syy sitten, että miksi meillä kastetaan veteen upottamalla eikä valelemalla, niin se tulee suoraan meidän oppimme mukaan täältä alkuseurakunnan kastekäytännöstä. Ja jos Raamattua tutkii, ja jos vielä niin paljon näkee vaivaa, että tutkii sitä alkukielillä, niin siellä tämä sana kastaa on baptizoo, ja se merkitsee just nimenomaan upottaa veteen. Itse Uudessa testamentissa monet kuvaukset, missä puhutaan kasteesta, niin ne tukee tämmöistä upottamalla kastamista. Jeesus itse kastettiin Jordanissa, jossa oli paljon vettä. Hän nousi ylös vedestä. Samoin sitten nämä alkuseurakunnan monet kastettavat, ne astuivat veteen ja tulivat ylös vedestä. Eli itse asiassa tämä upottaminen vastaa parhaiten sitä kasteen olemusta ja myös sitä kielikuvaa, että haudattu yhdessä Kristuksen kanssa. Kaste on myös hyvän oman tunnon pyytämistä Jumalalta. Tuolla ensimmäisessä Pietarin kirjassa 3. luvussa, jakeet 19-22, sanotaan näin, että hengessä hän myös meni ja saarnasi vankeudessa oleville hengille, jotka muinoin olivat tottelemattomia, kun Jumala pitkämielisesti odotti Nooan päivinä, jolloin rakennettiin arkkia. Siinä pelastui veden kautta vain muutamia, yhteensä 8 ihmistä. Tämän vertauskuvan mukaan vesi nyt teidätkin pelastaa kasteena. Se ei ole lihansaastan poistamista, vaan hyvän omantunnon pyytämistä Jumalalta Jeesuksen Kristuksen ylösnousemuksen kautta. Hänen, joka on mennyt taivaaseen ja on Jumalan oikealla puolella. Hänen valtaansa on alistettu enkelit, vallat ja voimat. Joku on hörpännyt mun vedet, mutta oli siellä onneksi vielä tilkkainen. Tietysti kohtahan tuossa on enemmänkin vettä, kun pääsee tuonne kastealtaaseen. Itse asiassa tästä Raamatun jaksosta näkyy selvästi, että kasteessa me ei saada syntejä anteeksi. Pietari puhuu tässä Raamatun kohdassa Noasta, joka pelastui perheineen tästä vedenpaisumuksesta ja sen arkin ansiosta. Itse asiassa tämä vesi ei pelastanut Noaa, vaan se arkki pelasti. Tämä vesi hautasi koko sen aikaisen maailman, koko sen entisen maailman. Ja sitten tämä arkki nosti Noan perheen kokonaan uuteen maailmaan. Eli tätä arkkia voidaan pitää vertauskuvana Jeesuksesta,
ja Jeesuksen tekemästä ristintyöstä. Vuoden 92 käännös puhuu oman tunnon liitosta Jumalan kanssa. Siinä on tavallaan kysymys siitä, että kaste vakuuttaa sille ihmiselle, joka menee kasteelle, että nyt hänen syntinsä on annettu anteeksi. Se vakuuttaa tämän ihmisen omalle tunnolle sitä, että nyt se entinen elämä on mennyttä, eikä sitä enää muistella. Nyt uskova saa elää uutta elämää puhtaalla omalla tunnolla ja seurata Jeesusta. Tässä kasteessa tietysti on nyt ilmeistä se, että ihminen lähtee henkilökohtaisesti seuraamaan Jeesusta, mutta sen lisäksi myös ihminen liittyy Kristuksen tähän niin kuin näkyvään ruumiiseen, eli paikalliseen seurakuntaan. Tuossa aikaisemminkin puhuin tuosta alkuseurakunnasta, niin alkuseurakunnan aikana, ja itse asiassa vähän myöhemminkin vielä, varmaan sinne toiselle vuosisadalle, niin oli käytössä tämmöinen seuraavanlainen käytäntö. Kiitos paljon. Alkoiko se kuulostaa siltä, että suu napsaa? Kun ihminen kuuli julistetun evankeliumin ja teki sitten parannuksen, niin hän uudesti syntyi. Heti sen jälkeen sitten hänet kastettiin ja sitten voideltiin öljyllä. Ja tämä öljyhän on Raamatussa Pyhän Hengen vertauskuva. Hänet voideltiin öljyllä, jotta hän parantuisi mahdollisista sairauksistaan ja myös täyttyisi Pyhällä Hengellä. Sitten vanhimmat laski kätensä hänen päälleen, että hän saisi sitten tämän luvatun Pyhän Hengen kasteen ja sitten hänet liitettäisiin seurakuntaan. Itse asiassa meilläkin on vielä 2000 vuotta myöhemminkin tapana, että sen jälkeen kun ihminen käy kasteella, niin sitten vaihdetaan äkkiä vaatteet tuossa takahuoneessa ja sen jälkeen sitten tämä kastettava tulee tähän eteen ja seurakunnan vanhimmat sitten ja työntekijät yhdessä siunaa tämän kastettavan ihmisen seurakuntaa. Mulla itsellä ollut tapana myös sitten tämmöisissä tilanteissa niin voidella tämä kastettava öljyllä ja rukoilla samalla, että hän täyttyisi Pyhällä Hengellä. Silloin vielä alkuseurakunnan aikaan, kun silloin kaikki oli niin paljon paremmin, niin nyt kun hän oli, tämä kastettu oli liittynyt seurakuntaan, tähän Kristuksen ruumiiseen, niin sitten tässä kastetilaisuudessa vielä lopuksi nautittiin yhdessä tämmöinen rakkauden ateria, eli ehtoollinen. Koko seurakunta yhdessä pääsi riemuitsemaan siitä, että nyt on uusi ihminen otettu mukaan Jumalan valtakuntaan. Uusi ihminen on pelastunut. Siinä olisi itse asiassa kyllä meillekin ihan hyvä vinkki, että meillekin kastetilaisuuksissa voitaisiin nauttia ehtoollista ja ehkä alakerrassa voisi olla sen päälle vaikka pullakahvit vielä. Se voisi tuoda sellaista yhteisöllisyyttä ja tunnetta siitä, että me ollaan samaa perhettä, samaa Jumalan perhettä. Tästä myös nousee toinen periaate, mikä on se, että uskovan tulee olla kastettu osallistuessaan ehtoolliselle. Alkuseurakunnassa ehtoollista vietettiin ainoastaan kastettujen opetuslasten keskuudessa. Apostolien teot toinen luku ja 41 ja 42 jae. Ne, jotka ottivat Pietarin sanat vastaan, kastettiin ja uskovien joukkoon tuli sinä päivänä lisää noin 3000 henkeä. He pysyivät apostolien opetuksessa, keskinäisessä yhteydessä, leivän murtamisessa ja rukouksessa. Eli heidät kastettiin ja sen jälkeen he pysyivät opetuksessa, keskinäisessä yhteydessä, leivän murtamisessa eli ehtoollisessa ja rukouksessa.
Silloin kasteessa uskova kastetaan Kristuksen kuolemaa. Ja sitten ehtoollista viettäessään, niin tämä uskova julistaa tätä Kristuksen kuolemaa. Nyt jos sitten ihminen, joka on mukana ehtoollisella, osallistuu ehtoolliselle, niin ei olekaan kastettu, niin silloin täshän, tämän ihmisen niin kuin julistuksen ja sitten hänen elämänsä välillä, niin siinähän on ristiriita. Silloin tämä ihminen julistaa jotain semmoista, mitä hän ei ole osoittanut edes uskovansa. On myös näiden edellisten lisäksi niin aika mielenkiintoista huomata, että tuolla apostolien teoissa, niin kuin useammassakin kohdassa itse asiassa näkyy, että tämä vesikaste ja sitten henkikaste, niin ne oli toisiinsa kytköksissä. Ikään kuin tähän vesikasteeseen sisältyy tämmöinen lupaus myös tulevasta henkikasteesta. Eli tuolla apostolien tekojen toisessa luvussa kirjoitetaan näin, että Pietari vastasi, kääntykää ja ottakoon kukin teistä kasteen Jeesuksen Kristuksen nimeen syntienne anteeksi saamiseksi, niin te saatte Pyhän Hengen lahjan. Ja toinen raamatukohta on apostolien tekojen 19. luku, jakeet 1-7. Kun Apollos oli Korintissa, Paavali kulki ylänköseutujen läpi ja tuli alas Efesokseen. Siellä hän tapasi muutamia opetuslapsia ja kysyi heiltä, saitteko Pyhän Hengen, kun tulitte uskoon? He vastasivat hänelle, emme ole edes kuulleet Pyhästä Hengestä. Hän kysyi, millä kasteella teidät sitten on kastettu? He vastasivat, Johanneksen kasteella. Niin Paavali sanoi, Johannes kastoi parannuksen kasteella ja kehotti kansaa uskomaan häneen, joka oli tuleva hänen jälkeensä, nimittäin Jeesukseen. Sen kuultuaan he ottivat kasteen Herran Jeesuksen nimeen. Ja kun Paavali pani kätensä heidän päälleen, Pyhä Henki tuli heidän päälleen ja he puhuivat kielillä ja profetoivat. Heitä oli kaikkiaan noin 12 miestä. Tässä itse asiassa, tässä raamatun kohdassa, niin näkyy myös se, että näitä kasteen, niin kuin kastesanoja käytettiin jo silloin Paavalin aikana. Kun Paavali kysyi, että saitteko Pyhän Hengen, kun tulitte uskoon, ja vastasivat hänelle, emme ole edes kuulleet Pyhästä Hengestä. Jos heidät olisi kastettu Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen, niin silloin he olisivat kuulleet Pyhästä Hengestä. Mutta nytten he olivat ainoastaan saaneet tämän Johanneksen kasteen, eikä kristillistä kastetta. No joka tapauksessa Paavali sitten pani kätensä heidän päälleen ja he kaikki täyttyivät Pyhällä Hengellä, puhuvat kielillä ja profetoivat. Itse asiassa itsekin olen huomannut, että monta kertaa on käynyt silleen, että kun joku ihminen on käynyt kasteella ja sitten hänen puolestaan on tässä rukoiltu, niin hän on täyttynyt Pyhällä Hengellä ja saanut esimerkiksi kielellä puhumisen armolahjan. Tietysti aina se ei ole tapahtunut heti siinä tilanteessa, kun tämän ihmisen puolesta rukoillaan, vaan siinä on voinut mennä myös aikaa. Joskus on käynyt silleenkin, että joku on sitten soittanut jälkeenpäin innoissaan ja sanonut, että sain kielillä puhumisen armolahjan ja suusta tulee jotain outoa kieltä. Tietysti joskus voi käydä myös niin, että joutuu odottamaan aika pitkän aikaa. Mä itse kävin kasteella 15-vuotiaana ja itse asiassa vasta 20-vuotiaana sitten koin tämmöisen Pyhän Hengen kasteen, täytyin Pyhällä Hengellä ja sain puhua kielillä. Siinä meni 5 vuotta, mutta Jumalalla on jokaisen ihmisen kohdalla niin kuin tämmöinen oma tarkoituksessa toimia. Eikä voi tehdä semmoista tiettyä kaavaa, että näin se just täytyy tapahtua. Oikeastaan niin kuin Raamatun valossa
niin varmaa on kuitenkin se, että jokaiselle uskovalle on luvattu tämä Pyhän Hengen kaste, ja sen lisäksi jokaiselle uskovalle on luvattu vähintään yksi armolahja. Se armolahja, jonka Kristus on tälle ihmiselle hyväksi nähnyt antaa. Nimittäin täällä Pietarin kirjeessä, ensimmäisessä Pietarin kirjeessä 4. luvussa sanotaan näin, että palvelkaa kukin toistanne sillä armolahjalla, jonka olette saaneet, Jumalan moninaisen armon hyvinä haltioina. Joka puhuu, puhukoon Jumalan antamin sanoin, ja joka palvelee, palvelkoon voimalla, jonka Jumala antaa, jotta Jumala tulisi kaikessa kirkastetuksi Jeesuksen Kristuksen kautta. Hänen on kirkkaus ja valta aina ja iankaikkisesti. Aamen. Ja toinen paikka on Efesolaiskirjeessä 4. luvussa, joka kuuluu näin, että mutta kukin meistä on saanut oman armolahjansa sen, jonka Kristus on nähnyt hyväksi antaa. Eli kannattaa mennä kasteelle. Tiedossa on Pyhän Hengen osallisuutta ja armolahjoja. Nyt yhteenvetona voitaisiin sanoa, että kaste on pyhä vertauskuva. Kaste kuvaa ulkoisesti sitä, minkä ihminen uskon kautta on jo sisäisesti kokenut. Kaste on pyhä vakuutus. Kaste vakuuttaa, että jokainen, joka on uudesti syntynyt uskon kautta, on pukenut Kristuksen päällensä. Kaste itse asiassa vakuuttaa syntien anteeksi antamuksesta ja uudesta elämästä. Kaste on pyhä tunnustautuminen. Kasteesta tulee maailman edessä tunnustus, jossa niin kuin uskova tunnustaa olevansa kuollut synnille, maailmalle, turmelukselle ja saatanalle ja kuuluvansa nyt Kristukselle. Itse asiassa tällä tavoin kaste itse asiassa sitten niin kuin tämän suun tunnustuksen tavoin niin sinetöi sen pelastuksen. Kaste on uskoa varjeleva toimenpide. Kaste itse asiassa katkaisee sen maailman voiman vaikutuksen. Ja siinä tämä uskova haluaa sisäisesti erottautua aikaisemmasta elämästään ja maailman vaikutuksesta. Tällä tavalla sitten tämän uskovan usko vahvistuu ja hän varjeltuu paremmin sitten uskossa. Jos nyt sitten mietit, että tulisikohan sun mennä kasteelle, jos olet tullut uskoa, antanut elämäsi Jeesukselle ja mietit, että onko siitä kasteesta mitään hyötyä, että kyllähän se ryövärikin siellä ristillä riippuessaan Jeesus sitten sanoi, että tänä päivänä sinun tulee olla minun kanssani paratiisissa. Niin kyllä se usko pelkästään riittää pelastukseen. Siihen ei tarvitse kastetta. Mutta kasteesta on hyötyä tälle sun just alkaneelle uskon elämälle. Se kaste vahvistaa sun uskoa. Sen lisäksi tietysti sitten saat liittyä paikalliseen seurakuntaan, jossa sitten voi tavata muita uskovia ja voi vahvistua siinä uskossa muiden uskovien seurassa. Sen lisäksi sitten siihen kasteeseen tai liittyy tämä lupaus tästä pyhästä hengestä, Pyhän Hengen kasteesta. Pyhä Henki on annettu meille puolustajaksi ja lohduttajaksi. Jos sä haluat tietää lisää kasteesta tai miten voisi päästä kasteelle, niin voit ottaa yhteyttä minuun tai seurakunnan muihin pastoreihin tai vanhimpiin. Me voidaan jutella aiheesta lisää ja oot tervetullut kasteelle. Aamen.
Herra, kiitos Jeesus siitä, että sinä olet kuollut meidän syntien tähden. Herra, kiitos Jeesus siitä, että Herra, kasteessa me saadaan jättää se meidän entinen elämä, Herra, ja turvautua siihen sinun armoon, Herra. Kiitos Jeesus siitä, että sinulla on hyvät ajatukset meitä kohtaan, Herra, ja sinä rakastat meitä. Herra, kiitos Jeesus, että Herra, sinä olet myös voimallinen varjelemaan meidät uskossa. Herra, siihen saakka, kunnes me ollaan perillä kirkkaudessa, Herra, sun luona, ja nähdään sinut sitten, Herra, kasvoista kasvoja. Herra, kiitos sinun hyvyydestä ja rakkaudesta meitä kohtaan, Herra. Kiitos Jeesus, että saan siunata, Herra, jokaista katsojaa, Herra, ja pyytää, että Herra, oo pyhän henkes kautta läsnä heidän elämässään tässäkin hetkessä. Kosketa heitä, Herra rakas. Paranna, Herra, täytä pyhällä hengellä, Herra. Jeesus, sun nimessä tätä pyydetään. Aamen. No niin, saanko pyytää Ennin tänne lavalle? Niin. Esitteletkö itsesi? Joo, eli mä oon Enni Sutinen. Ja mä oon täällä tänään, koska mä oon ollut uskos jo aika kauan, mutta mä en oo ikinä tehnyt sitä päätöstä, että mä haluan antaa itteni ihan kokonaan Jeesukselle ja niin kuin koko elämääni hänelle. Ja sit elämässä tuli vaikeuksia, mitkä sai tajumaan, että en mä niin kuin pärjää yksin täällä maan päällä. Ja sit mä vaan niin kuin mulle tuli sellainen tunne, että nyt mä haluan antaa kokonaan itteni Jeesukselle ja tulla kasteelle. Kiitos näistä sanoista. Otetaan seuraavaksi kastelaulu ja siirrytään sitten Markon johdolla kastamaan.
Kiitos Jeesus siitä, että saadaan olla sinun omia. Ja jos joku ei vielä ole sinun omaa, niin kiitos, että hänellä on tänäänkin mahdollisuus tulla sinun yhteyteen. Ja Herra, kiitos siitä, että saadaan tässä hetkessä ylistää ja korottaa sinun pyhää nimeä. Herra, me ollaan niin kiitollisia siitä, että me saadaan olla sinun yhteydessä ja turvata kaikissa tilanteissa sinuun. Jeesus, kiitos, että siunaat tätä kaupunkia, kaikkia täällä asuvia ihmisiä. Anna sinun pyhä henkesi tehdä tässä kaupungissa työtä, meidän jokaisen sydämessä myös. Jeesus, ota vastaan tämä laulu, tämä ylistys sinun kunniaksi, Herra. Thank you.
lapsi on elämän antanut. Suojaat kaikki askeleeni, siunauksesi kanta myös keskellä vaikeuden. Immanuel, olet kanssamme. Immanuel, olet turvamme. Keskellä pimeyttä valon koitanut. Armosi on. Immanuel, olet kanssamme. Immanuel, olet turvamme. Keskellä pimeyttä valon koittanut. Armosi on. Ja nyt saamme seurakuntana tässä siunata Ennin meidän seurakuntaan jäseneksi. Kiitos Herra, että saamme seurakuntana olla tässä sinun edessäsi ja olen pyhittää tämä hetken sinulle. Tule Pyhä Henki oikein vahvistamaan tämä hetki Ennin elämässä. Kiitos Herra tästä tilanteesta ja tästä hetkestä ja kiitos tuosta todistuksesta, jonka Enni sai tuoda. Ja oikein julistamme Jeesus Kristus sinun Pyhän Henkisi vaikutusta Ennin elämään. Täytä Enniä sinun hengelläsi. Ja niin kuin Markokin julisti puheen kautta, niin Herra, monesti näissä kastehetkissä ja näissä siunaushetkissä, niin sinä täytät hengelläsi. Me oikein julistamme, tule Pyhä Henki täyttämään Enniä tässä hetkessä ja tästä eteenpäin. Anna oikein enkelivartiosto vartioimaan Enni elämää ja tule Pyhä Henki ohjaavaksi voimaksi Ennin elämässä. Siunaa Herra opiskeluissa ja sinä näet, Herra, pitkälle elämää. Me oikein rukoilemme sinun siunaustasi Ennin elämää. Siunaa Sutisen perhettä ja sukua, ja me kiitämme tuosta perheestä. Ja ole sinä armollinen, Herra, koko tuolle sukukunnalle. Kiitos, Herra, että saamme Enniä tässä siunata sinun siunauksellasi. Herra, siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra, kirkastakoon kasvonsa sinulle. Ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen. No niin, ja tähän saamme päättää tämän sunnuntaitilaisuuden ja siunataan vielä kaikkein tuleva viikko tässä. Kiitos Jeesus tästä tilaisuudesta, tästä hetkestä ja kiitos, että saamme olla todistamassa tuota, kun Enni menee kastelle ja saatiin siunata seurakuntaa Isä. Ja auta, että meitä saisi kaikkia puhutella nämä Markon sanat ja puheet kasteesta ja siitä uskosta Isä, mikä saa kasvaa meidän
sisimmässä ja sydämessä ja saa yhä enemmän isä sen uskonvaraa heittäytyä isä joka päivä. Ja siinä on meidän isä tuleva viikko isä jokaisen niin täällä paikan päällä kuin sillä netin äärelläkin, että saisi olla siunattu ja voisimme olla turvallisella mielellä tulevallakin viikolla ja sinä pidät isä meistä huolen. Siinä on kaikki tulevat tilaisuudet, mitä on ensi viikolla edessä ja tulossa isä täällä. Ja auta, että ne voisi olla siunattuja ja mahdollisen moni saisi tulla sillä kohdatuksi isä. Jää siunama isä. Aamen.